Fu. Älä nyt! Epäreilua! Ole kilti! Tiedätte, miksi ette pääse. Kun hän teki musta vartijan, hänen muistinsa pyyhkiytyi. Nyt mestari Fu on kuin kuka tahansa. Hän ei saa tietää Miraculousista, Ladybugista tai teistä kuomeista. Tule, Tiki. Mennään. Miksi Tiki pääsee, mutta me ei? Anteeksi, mutta ymmärrättehän, että Marinette saattaa joutua muuntumaan. Entä jos mekin piiloudutaan? Hän ei näkisi meitä. Sehän olisi ihan okei. Me halutaan vain nähdä, että hän voi hyvin. Hän huolehti meistä sentään yli 100 vuotta. Mä tiedän, mutta hänen täytyy saada elää uutta elämäänsä kumppaninsa kanssa. Mä huolehdin teistä nyt. Olkoon, mutta sinä tiedät, että mestari Fu antoi minun auttaa häntä suojelemaan Miraculous-laatikkoa. Olin enemmän kuin vain Kwami, olin hänen ystävänsä ja kaipaan häntä valtavasti. Mä ymmärrän, mut... Okei, sä voit tulla, Waze. Ole reilua! Mäkin haluun! En mä voi viedä kaikkia kerralla. Koska Miraculous-laatikkoa täytyy vartioida ja suojella. Eli jos yksi meistä jäisi vartioimaan, loput voisivat lähteä mukaan. Ei tietenkään. Mutta kuka meistä sitten jäisi? Annetaan kohtalon päättää. Joo, pidetään Kwami Kwahu! Kua mikä? Kwami Kwimi Kwimi Kwu! Sinut on nyt valittu! Ain, Marinette jää! Ei onnistu, ei huijata. Sitä paitsi mä oon vartija, mä päätän. Piste. Hän pakottaa meidät. Operaatio Kwami koiranpentukatse. Olkoon. Onko vapaaehtoista Kwamia? Tyttö puhuu järkeä. Entä jos tänne tulee superroisto tai sentimonsteri? Mulla on tästä paha aavistus. Menkää te, mä vartioin. En garde, herrani! Kiitos, Bark. No niin, kaikki reppuun. Varoitan teitä, ei sitten inahdustakaan. Te inahtelette. Käytä miekkani! Vaara ei ole vielä ohi, herrani! Valmiina? Tää puhelin! Taas se käynnistyi itsekseen. Jos se ei lopeta nyt heti, se saa päätyä roskikseen. Hei, Marianne. Hei Marinette. Muistatko hänet, rakas? Hän löysi sinut polkuveneonnettomuuden jälkeen, sen jossa menetit muistisi. Onpa tosi kiva nähdä sinua taas, mestari. Tai siis herra Fu. Lapsi rakas, toit minut yhteen rakkaani kanssa, enkä voi ikinä kiittää sinua kylliksi. Niin, elämä Lontoossa on ollut varsin mukavaa. Uskoisitko, että Wang ryhtyi intohimoiseksi maalariksi? Itse asiassa kiitokseksi avusta haluan antaa tämän maalauksen. Kiitos, se on tosi... onko se oikein päin? On. En tiedä itsekään, mitä se yrittää esittää. Mutta kun ajattelen sinua, näen tämän, joten ole hyvä. Mikäs tämä on? Onpas herttainen nukke. Onko se sinun? Joo, se kai putosi, kun otin kakun repusta. Hän kosketti minua, hän kosketti En minua. näyttänytkään, että se puhuukin. Hän kosketti minua, hän kosketti minua. No, mitä aiotte tehdä täällä Pariisissa? Maalata tietysti Montmartre, Les Tuileries, Seinjoen rannat. Onko edes parempaa kohdetta kuin Pariisi? No, älkää välittäkö. Lisää kakkua. Kiitos. Hän näytti vahvalta kuin tiikeri. Maalous oli kyllä erikoinen. Jäikö kakkua vielä? Mähän sanoin, että tää ei oo hyvä. Miten emälaatikko voi olla sinulla, neiti? Kuka
Kuka sinä olet? Hän on suurmestari Suhan, Miraculous-laatikon arkkivartija. Mutta mähän oon sen vartija. Se oli arkkivartijan vastuulla ennen mestari Fuun aiheuttamaa onnettomuutta. Miten sä löysit mut? Vartijan sauvassa on kompassi, jonka avulla laatikot voi jäljittää. Hei, epäreilua. Miksen mä saanut sauvaa? Siksi, että sinä et ole aito vartija. Tämä on väärinkäsitys ja laatikon väärä muoto todistaa sen. Mut mä en tajua. Mestari Fu luotti sen mulle. Fu, siis Wang Fu, eli kitisevä kananjalka. Se luokaton oppilas, joka ei pysty olemaan päivääkään syömättä tai tekemään 1000 sormipunnerusta, hänestä ei pitänyt tulla vartijaa. Siitä surkimuksesta odotettiin aivan liikoja. Mestari Fu teki nuorempana virheitä, mutta hän suojeli laatikkoa urheasti vuosikaudet. Hän jopa uhrasi itsensä ja pyyhki muistinsa pelastaakseen meidät. Ja nykyään hän on suuri maalari. Se vanhusko on kitisevä kananjalka. Ei. Kwameja puuttuu. Kun mestari Fu luovutti laatikon, hän oli menettänyt Nurun ja Dusun sekä Perhosen ja Riikinkukon Miraculukset. Kadottiko hän Miraculuksiakin? Hän on vielä epäpätevämpi kuin luulin. Plag! Neiti, missä on Plag? Sen mä tiedän. Se on Cat Noirilla. Ja kuka on Cat Noir? No, en mä tiedä, koska me salataan meidän henkilöllisyydet. No, tällainenko nykymaailma on? Kahden turhan houkan suojelema. Vartija ei saa kantaa Miraculusta. Koruja puuttuu ja Plag kulkee vapaana. Dinosaurusten ja lohikäärmeiden tuho, eikö se huoleta ketään? Ah. Nyt riittää. Kwami takaisin laatikkoon yin-yang pareina. Mitä sä teet? Minäpä muistutan sinua säännöistä, joita olet rikkonut. Sääntö 14. Kwamien on edettävä laatikossa. 52. Vartija ei saa kadottaa Miraculuksia. 133. Vartija ei saa missään tilanteessa olla Miraculuksen kantaja. Mestari Fullakin oli omansa. Tietenkin. Sitähän minä olen koko ajan sanonut. Sinä tai Fu ette kelpaa vartijan tehtävään. Kumpikaan teistä ei kunnioita veljeskuntamme ikiaikaisia sääntöjä, puhumattakaan siitä, ettei Kwameja voi uskoa lapsen haltuun. Ne ovat ultravoimakkaita kosmisia olentoja, niitä hallitaan auktoriteetilla, mikä ei selvästikään ole sinulle mahdollista. Ankaan, herrani. Tuollainen haastaminen on kuin vetäisi tiikeriä viiksistä, senkin roisto! Rauhassa nyt! Rauhoituu! Sehän on vain elokuva. Miten voimakas taika. Miten tuo soturi päätyi litteään lasi- ja metallivankilaan? Oli miten oli. Ei hukata aikaa. Vie minut Cat Noirin luokse. Onko tää susta hyvä ajatus? En mä tiedä. Ehkä on parasta vain totella. Hän on sentään arkkivartija. Niin kai sitten. Mitä oikein teet aseellesi? No, tän avulla mä juttelen Cat Noirin kanssa. Voitteko siis viestiä toisillenne ilman kyyhkysiä? Vaara ei ole vielä ohi, herrani. Hei vain, milady. Onko tämä se vieras, jonka sä viestissä mainitsit? Tietenkin. Toinenkin lapsi. Cat Noir, tää on... Olen suurmestari Suhan, emälaatikon arkkivartija. Täh? Sunhan pitäisi olla se vartija. Kun leijona puhuu, pentu kuuntelee. Ensinnäkin te luovutatte Miraculuksenne minulle. Mitä? Se oli huono vitsi. Mä tiedän huonoista vitseistä kaiken. Eihän me voida. Miten me pysäytettäisiin Shadowmoth ilman niitä? Annan ne eteenpäin huolellisesti valituille aikuisille kantajille, kuten kuka tahansa pätevä vartija tekisi. Hetkinen, ei me voida vain antaa Miraculuksia jollekin tyypille, joka putkahti paikalle. En mä tiedä. Kwamien mukaan hän on laatikon oikea arkkivartija. Ehkä suurmestari Suhan on oikeassa. Ehkä mestari Fu erehtyi. Ehkä me ei sen takia voiteta Shadowmothia. Naurettavaa! Sä olet aina onnistunut. Luota itseesi niin kuin mä luotan suhun. Jos mun täytyy luopua Miraculuksesta, olkoon sitten niin. Mutta vain jos sä pyydät sitä. Sä olet ainoa vartija täällä. Hyvä on sitten. Käske häntä palauttamaan Miraculous, niin asia on hoidettu. Sitten luovut vartijan asemasta, jotta saan emälaatikon takaisin. Mut pyyhkiytyykö mun muisti kuten mestari Funkin? Säkö et siis muistaisi muakaan?
sä saat mun sormuksen, jos tulet hakemaan. Hyvä on. Cat Noir, rauhoitu! Sä puhut nyt vartijalle. Keksitään joku ratkaisu. Miksi luulet vartijoiden harjoittelevan vuosikausia? Jakaakseen Miraculuksia kenelle tahansa? Ei. Meidät koulutetaan päittämään pettureiksi kääntyneet kantajat. Kuten sinun! Taivaankyky! Javan 1000 ylös ja kaataa pahuuden vallaaman! Mestari Fu oli paljon kiltimpi. Ja hänen Miracle Fuusa heikompaa. Suurmestari, mä olen edelleen Miraculousten vartija. Ja mä sanon, että Cat Noir pitää Miraculouksensa ja mä pidän omani. Siis niskurointia. Oikeuden virta tuo sateen ja huuttaa vihollisarmeija. En tiedä miten, mutta hän ennakoi meidän joka liikkeen. Miracle Fury on kuin vettä. Sopeutuu ja pääsee kaikkialle. Ja te vain ajelehditte virtaavan joen armoilla. Cat Noir, ota toi sauva. Nälkäisen kissan tunnet eivät pure maitomiehen rautakannusta. Ankaa, herrani. Onko soturi vapaana? Koppi. Mitä? Heippa! Jos haastaa pilvet, saa vastaansa ukkosen. Tunnen koko joukon erikoisia tunteita. Torjuttu auktoriteetti sekä hämmentynyt ja lyöty mies. Ja päällimmäisenä räjähdysherkkä raivo. Lennä matkaan ilkeä Kumani ja vapauta rankaiseva laavavirta hänen sydämensä tulivuoresta. Jos minulla olisi sauva, niin löytäisin teidät yhdessä hetkessä. Fuh! Sauva tänne, kitisevä kananjalka. Et muutenkaan ansaitte sitä. Oletko hullu, nuori mies? Jätä kumppanini rauhaan. Akuma, viisauden pyöretuuli, hyveellinen vastustaa kiusausta. Kiukkuni on minun, en ole kiukkuni. Kiukkuni on minun, en ole kiukkuni. Riittää. Tuhlaat kaikista aikaani, houkka. Marian, oletko kunnossa? Minne sinä luulet meneväsi? Pyydät kumppaniltani anteeksi ja annat keppini takaisin välittömästi, röyhkimys. Kaikki ei sittenkään ole hukassa. Käänny ympäri, pikku Akuma. Fu, tapaamme jälleen. Tunnenko minä sinut? Raivoisa Fu, olen Shadow Moth. Se sydämetön varas häpäise sinut ja kumppanisi. Annan sinulle voiman tasata tilit. Näytä, kuka täällä määrää. Vastapalveluksesi haluan vain Lady Bugin ja Cat Noirin Miraculoukset. Voisitko toistaa tuon kaiken? En ihan pysynyt perässä. Haluatko kostaa hänelle ja saada keppisi takaisin? Siitä voit olla varma. Joten jatketaan. Minne hän lähti? Rakkaani, tämä ei ole sen arvoista. Sen liero ei saa sylkeä lohikärmetä kasvoihin pyytämättä anteeksi. Etsi! Mitä tehdään? Pitäisikö se kätkeä? Ja mitä sitten? Hän tietää, kuka mä oon ja missä mä asun. Ladybug, Cat Noir, palauttakaa emälaatikko ja Miraculouksenne. Antakaa ne oikeisiin käsiin. Hei, toi on mestari Fun keppi. Haluan sauvan ja anteeksi pyynnön! Salama! Anna se! En ikinä.
Raivoisa Fu, tuo laatikko minulle. Hei! Teleportaus! 1-0, Ladybug. Punainen kortti, hän koski palloon käsillään. Ei ylemmäs, varo! Ei noin! Liian hidas. Yritä nyt, ei tuolla tavalla. Ei! Hei komentelija, saisko vähän apuja tänne? Miracle Fulla tehdään kapinoivia Miraclusen kantajia vaarattomiksi. Ei kaadeta Miraculous-taijalla luotuja superroistoja. Eli meidän täytyy korjata sun virheet. Häh? Valveutuneiden aavekämmenet. Viisas mies siirtää vuoria koskematta niihin. Sitten sinä. Tuhannet lohikärmeikynnet! Pagodin särkien rautajalat! Sisään kasvaneiden kylsien tuhatjakaisen raivo! Hassas! Vihdoin. Hienoa, Raivoisa Fu. Pidä nyt sanasi ja tuo minulle Ladybugin ja Catwarin Miraclukset. Hyvä, eli vien siivettömältä lepakolta kulkusen. Ei kulkusta, vaan sormus. Mä en ole siivetön lepakko. Cat Noir, seis. Me ei pärjätä hänelle. Mitä? Riittää, että hänkään ei pärjää meille. Putosin kärryiltä. Mä soitan. Suojaa mua. No se hoituu. Vaikka miten naukuisi, kissa ei ikinä karju kuin tiikeri. Onnen amuletti! Täydellistä. Mitä hän aikoo? Näkyy! Oh, vai sellainen pikkusuunnitelma? Minä tiedän, mitä aiot. Ei tämä tähän lopu. Cataclysmi! Ei! Nyt teet itsestäsi kissan ruokaa. Tästä saa! Ja tästä! Noin! Voila! Voitto! Voitto, tämä on pattitilanne, typeröitökkä. Minä en voita, mutta ette voita tekään. Mutta en mä yrittänytkään voittaa sua itse. Anteeksi, mutta minä lainaan tätä. No, aivan kuten neuvoit puhelimessa, Ladybug. Kiitos, Marianne. Se oli täydellistä. Sinä et enää tee pahaa pikkua, Kuma. Pahuuden poiston aika! Sainpas. Heippa, pikkuperhonen. Miraculous Ladybug! Ups, anteeksi. Hoidettu! Tässä. Pidä tää aina mukanasi. Se suojelee sua tulevaisuudessa. Ja se muistuttaa sinusta joka päivä. Kiitos lepäneiti ja herra lepakko. Olen hyvin pahoillani. Anteeksi, herra. Minä sekoitin teidät erääseen kaukaa menneisyydestä. Ei mitään huolta. Kaikki on unohdettu. Varo sen laatikkosi kanssa, Miraclusten vartija. Et halua kadottaa sitä uudelleen.
Lepakko ja punaytökkä olivat mahtavia. Pariisi on täynnä hyviä ihmisiä, jotka edistävät yhteistä hyvää. Kuten sinä, Marinette. Sun pitäisi kiittää Marianneä, sillä tänään todellinen supersankari oli kuulemma hän. Se, että sotkit tähän Mariannin ihmisen, jolla ei ole voimia, oli vastoin sääntöjä. Tämä osoitti 2 asiaa. Ensinnäkin sinä julkeat keksiä omat sääntösi. Ja niin hullua kuin se onkin, ne kaikki näyttävät toimivan. Toiseksi luontaiset vaistosi kertovat, kehen voit luottaa. Se on tärkeä ominaisuus vartijalle. Kitisevä kanan, anteeksi, mestari Fu ei ehkä sittenkään tehnyt huonoa valintaa. Miraculous-laatikko on kaikkien laatikkojen äiti. Se on ensimmäinen laatuaan ja sisältää taikakuruista voimakkaimmat. En halua miettiä, mitä tapahtuisi, jos se joutuisi väärin käsiin. Aion luottaa sinuun. Tarkkailen sinua matkan päästä, mutta ole varovainen. Yksikin virhe, niin haen Miraculous-laatikon pois. Sillä välin otan Pariisista kaiken irti ja tutustun nykyelämään. Miten voisin olla hyvä vartija, jos en yrittäisi ymmärtää ympäröivää maailmaa? Kiitos, mestari. Mullakin on sulle jotain. Sä taidat tarvita tällaiset.